Morjes, mä oon Särkisen Timo, nuohoojamestari ja opettajana täällä Tredussa. Koulutan nuohoojia talotekniikan puolella. Ja tässä pojat harjoittelee just tuolla edellisessä huoneessa ilmanvaihtosäätöä, tasapainotusta. Se on osa tutkinto tässä nuohoojan tutkinnossa. Tässä sitten näitä nuohoustöitähän me tehdään ihan asiakastyön kohteessa, ihan oikeita nuohoustöitä. Oppisopimus. Opiskelijat tietysti tekee siellä omalla paikkakunnallaan nuohoustöitä. Ja sitten se, jos ja kun tulee tilanne, että tuntee, että osaa, niin sitten tullaan tänne näytölle ja osoitetaan se osaaminen ammattitutkintonäytössä. Nuohoojatyö on kovin monipuolista. Siihen kuuluu ilmastointi, puhdistus, ilmanvaihto, puhdistushuollot, säädöt, mitä nämä pojat tuossa tekee. Ja sitten myös se nokityö, ihan musta työ, se on siinä se, ehkä näyttelee kaikista suurinta osaa tästä nuohoojatyöstä. Ammatti sopii niin miehille kuin naisille. Naiset jopa tahtoo olla tässä ammatissa paljon tarkempiakin kuin miehet, että huomannut sen tässä aikojen saatossa. Meiltäkin on valmistunut useita naisia tästä nuohouskoulutuksesta, mutta suosittelen ammattia myös naisille. Ainoita vaatimuksia on, että oikeastaan ettei ole korkean paikan kammoa. Muita rajoituksia ei nyt näin ole. Alalle voi kouluttautua eri lailla, että se räätälöidään hyvin henkilökohtaisesti, että minkälaiset omat tilanteet on kulloinkin. Eli Lassekin tässä on meidän omaehtoisia opiskelijoita. Hän tekee toisen alan töitä muualla ja tulee meille sitten lähipäiville ja kouluttautuu tänne. Ville on taas vieraalla töissä, alan töissä siellä oppisopimuksella. Hän kouluttautuu sitä kautta. Ja sitten on vielä Pasi, joka on tuosta kohta kuvissa, niin Pasi on yrittäjä ja yrittäjän oppisopimuksella kouluttautuu sitä kautta alalle. Tai hän on jo alalla, mutta kouluttautuu, lisäkouluttautuu tässä tähän ilmastointisäädöön. Tässä ollaan puhdittu tuosta ilmanvaihtojärjestelmää, ilmanvaihto ja tasapainotus. Asento -2, 7,9 litraa sekunnissa, 10,5 paska. Lassi tässä mittaa ilmamääriä IV-kanavasta ja minä otan ne raporttiin ylös. Ilmanvaihtopuhdistajista ja säätäjistä on muun muassa Tampereen seudulla pulaa, eli siellä on useita työpaikkoja auki tällä hetkellä, että kannattaa kouluttaa. Muistan myös katsoa netistä Tredun nuohoojasi video. Siellä on lisää tietoa koulutuksesta. Tredussa on kerta kaikkiaan hyvä oppimisen ilmapiiri. Täällä on vahva tekemisen meininki. Rohkeet ja reiluus.